Jaa. Rahvitsit mieluummin tuosta. Elikkä nyt mulla olisi niinku pläninä käydä hakemassa se yksi triggeri sieltä. Ja sitten tulla takaisin tänne alakertaan. Halo? Menkää, hyvät ihmiset, nyt perkele sinne alas! Kiitos. Patsit hetken, pystykö ne pudottautumaan jostain tänne alemmas? Ei. Ei kai. En muista ainakaan tuota ylhäältä pääsis tänne muuta kuin näitä rappusia pitkin. Ai se oli Charlie. Sorry. Tapoitteko työ nämä kaikki? No ei. Joo. En valita. Ai, no. Tällehän tää ois hoitunut. Botiin tulla raiskas jonkun 4 tyyppiä. Eikä siinä tuota. Tämähän se meiltä käy. Voi! Nyt saatiin jo vähän toimintaakin tähän aamuun. Shit! Jaa. Mulla oli joskus aikaisemmin tähän toi Desertti vitonen, mutta koska brutaali, niin se antaa mulle raffikan. Niin mä oisin voinut valita paraa ysistä, mutta tästä tulee siis ihan vitun hauska. Heavy Goatillekin oikein hyvää päivää. Täällä sitä taas heilutaan. Tämä ei ammu heti, kun tuolta tähtää.